Iltaa. Tehdäänpäs höpinä video. Tää nyt vähän... Tässä nyt joku mättää tässä homma. Ei tää nyt ihan mennykään niin kuin mä suunnittelin, niin kuin mä vähän ounastelin. Elikkä toi GoPro, se on niin paska se kuvanlaatu, että mä en pysty elää sen asian kanssa. Mutta ei se tarkoita sitä, että kyllä toi... Siis se tulee jatkumaan se My Day. Mutta sitä pitää vähän nyt hioa vielä. Se, mä en pysty elää sen asian kanssa. Et semmoista kuraa saatana. Äänenlaatu ihan paska. Kuvanlaatu aivan paska. Miten se olikin niin paska kamera? Miten, se on ollut 2013 huippukamera. Aivan paska kamerahan se on nykyään. Pitää katsoa tuossa muutamia videoita. Voi olla, että pieni yllätys. Ei paljastetakaan enempää, mutta katsotaan nyt, miten se... Se My Day-kanava, se on nyt vähän semmoisessa pienessä... Sillä on lapsen vaivoja. Se ei ole nyt ihan täysikäinen vielä se kanava. No justhan se on vasta syntynyt. Ja se olisi vielä... Teini iässä. Sillä on semmosia lapsen vaivoja. Niin se on. Niin se sana. Tai se on se sana. Elikkä kamera käteen, niin saat kaikki talle. Tällaiset just puheenaihe tulee mieleen. Mutta joku oikeasti mielenkiintoinen puheenaihe. Ja puhut vähän kauemmin siitä, niin se jumalauta se pitää tehdä tälleen, eikä... Tuossa vähän jonkun aikaa kesti, kun aloin asettelemaan tuota kameraa. Nyt niin kuin asettelin oikein kunnolla ton kameran tuohon ja siellä on valo, tulee taustalta. Niin nyt unohtui jo äsken se aihe, mistä mun piti puhua. Se ei ole tää aihe, se on yksi ihan eri aihe, mistä puhutaan kohta. Niin, mutta... Vitsi, se on nyt, tää on nyt vaikea juttu. Pitäisikö se kamera pitää koko ajan tossa jalusta, ettei edes laita pois sitä. Mutta elikkä, mut siinähän tuli sitä huoneesta, niinku... Se on siis, mutta, eli okei, eli siis tällaiset pitkät pohdiskeluvideot, niin totta kai ne tehdään tällä kamera, hyvällä äänenlaadulla ja hyvällä kuvanlaadulla. Elikkä, mut niin, eli se ei tarkoita sitä, että se heti kuopattaisi se My Day, mutta siinä vähän, se on just se, että ne on lyhyt, sen idea on, että on lyhyitä klippejä, tehdään ihan, vaikka jumalauta, kaivat nenää, niin siitä tulee klippi. Ja sitten vähän se ulkonaolo, että tulee just se päivä, sää, että millainen päivä on. Eli se on turha nyt liikaa vielä, tai niin kuin, nyt se, kun sanoinko mä siinä, että ennen mies maansa myy, kun sanansa syö, niin Nyt ettei joku luule, että no nyt se söi heti jo sanansa, mutta ei kun nyt ei todellakaan. Se päivämäärä juttu, se tulee, se on. Mutta se kuvanlaatu alkoi närästää niin paljon, että mä en pystynyt enää. Mutta katsotaan, mitä tässä nyt lähipäivät tuo tullessa, tai lähiviikko tuo tullessaan. Niin katsotaan, mitä se... Tässä on nyt pieniä juttuja tulossa. Tai niin kuin katsotaan, mitä tapahtuu. Niin... Mut joo, elikkä... Niin, eli mä katsoin nyt tässä... Mä oon tässä nyt aika paljon kattonut kaikkia videoita. Ihan niin kuin näitä uus... New School-tubettajien videoita. Kun perinteisesti on kattonut vaan just jotain Niiloa ja noita...
syrjäytyneiden ihmisten yleistet, nyt yleistetään. Kaikki vanhat koulun tubettajat ovat syrjäytyneitä. Elikkä, no ensinnäkin, niillä on aika hyvä kuvallaan. Mikä siitäkin, mikä sekin on yksi, mikä helvetin valo niillä siellä on taustalla takana. Tossa yhdessä pikkupinsku. Mä luulin kauan, että se on pikkupinsku, mutta se onkin pinkkupinsku. Mitä se N siellä tekee? Miksi siellä on N välissä? Punkkupinsku. Elikkä siellä oli semmoinen, mä näin mikä valo siellä on takana. Tai niinku, millainen valo siellä on. Se näytti joku kallis. Eihän mulla sellaisia ole varaa ostaa. Elikkä, mitä sillä on väliä, mikä kamera on, jos sulla on paska valo. Niin kun, pitää olla älyttömän hyvä valo semmonen. Ja et se, niin kun, meet ostaa jostain rautakaupasta jonkun halogen, semmoisen halogen työmaavalon. Niin eihän sillä, että se on ihan paska. Sitten tulee hirveä varjo, tulee just tällainen. Niin kun, ei se on, siinä on semmoinen niinku se jotenkin niinku sirottaa se valo niinku jotenkin, mitenhän se on. Mä en, niinku toikin on yksi juttu, mitä mä en niinku pysty kohta enää nukkuu niinku, jos jollain jumalauta pikku tytöllä on parempi kuvanlaatu kuin mulla, mikä panostaa ihan vitusti kuvanlaatuun. Niin mä en pysty elää se asian kanssa. Mä haluan, en mä suostu tekemään paskalla kuvanlaadulla, niin kuin, että on. Siis, tai toi valo, toi on ihan joku leluvalo. Semmonen ledi. No se vilahti siellä yhdessä My Day-videossa. Nyt ei saa kameraa kääntää. Mutta siis ledejä ihan perkeleesti, mutta kuitenkin ledivalo, eli leluvalo tavallaan. Vaikka ledit on kehittynyt. Ei siinä mitään. Ledit on kehittynyt ja kyllä siinä valo tulee, mutta just tälle ei toi tasainen valo. Mä haluan tasaisesti. Mutta siinä on hirve. Sitten se on niin iso kokoinen se valo. Niin just semmonen rumpu. Tai melkein niinku, se on tosi iso kokoinen. Mutta kun katsoo niitä videoiden kuvanlaatua, niin tulee semmoinen fiilis, ei, mä haluan, miksi mulla ei ole tuommoista kuvanlaatua. Vaikka on näissä, siis hyvä kuvanlaatu näissä, mutta toi valaistus, mikä täällä on? Oho, varjo, mitä se, ei siellä saa olla varjo, tuommoista. Niin, no varjohan on luonnollinen asia, miksei saisi, mutta mä halusin, mulla tulee niin fiilis siis niistä. Se on siisti fiilis, kun on se hyvä valo siellä niissä kaikissa noissa. Niin, eli just nyt. Eli äsken tämä puheenjohtaja lähti siitä uusi New School-tubettajista. Niin niillä melkein kaikilla on se yhtä hyvä kuvanlaatu. Eli niillä kaikilla on semmoinen valo ilme varmaan. Onko ne sponssattu jotenkin vai miten niillä on varaa? Niin kun, haluaisin tietää tommosista asioista enemmän. Mut just kun on pelkästään nyt vasta on alkanut katsoa noita videoita, joku on voinut puhua jollain videolla niistä, mut en mä, siinä kestää tosi kauan kun katsoo älyttömästi videoita. Niinku nyt mä oon vasta kattonut ihan niinku tosi, kuitenkin aika vähän niinku, tai niinku pari päivää vasta, niin ei siinä nyt ehdi. Ja töistä, nää oli työpäivä, minä käyn töissä, ainakin välillä. Niin ei tässä nyt hirveästi ole ehtinyt katsoa. Että ainakin työttömällä, ei työttömällä ole varaa ostella sellaisia valoja. Sitten jos niin kuin on muutakin ostettavaa, niin se on aika iso raha jostain pelkästään valosta. Sitten kun mä katsoin
joku, se meni aika niinku kaavamaisesti sille, että vaikka yleensä sanotaan, että ei kuvanlaadulla ole väliä, mutta noissa uusi koulu, New School, on, jos otsikkoa lukee pelkästään, niin voi hyvinkin kuvitella, että oho, ahaa, toi on joku challenge tai joku tommonen, että tekee sen kaavan mukaan. Sitten kun klikkaa sen video, oho, ei siellä ollutkaan katso tilaajia paljon mitään. Ja kuvanlaatu oli ihan paska. Eli joihinkin kanaviin, miksei siinä ollut tila, niin kun se oli ihan täysin kaava, se, miksei se ollut, miksei siinä ollutkaan sitten paljon vievsejä, vaikka se oli hitti, niin kun tehty sillä kaavalla. Tästä tulee vähän se, kun tämä on vaikea nyt. Miksi joistain kanavista tulee hitti? Mut eihän, onko, katsotaanpas, löydäks mä nyt täältä nopeasti. Otetaan vaikka joku pikkupinsku, mä just katoin. Sillä ainakin oli, eihän tommonen suosittu kanava voi heti olla hyvällä kuvanlaadulla. Mimmonen on Soikun eka video? Onko se hyvällä kuvanlaadulla? Ei voi olla. Katsotaan, jos on, niin sitten mä hirtän itteni. Koska mä, ei se voi olla. Katsotaan, etsitään se ihan rauhassa. Soikkuu. Katsotaanpa Soikun ensimmäinen. Ja ihan sieltä ekoja videoita. Onneksi tämä YouTube on muuttunut paskemmaksi. Nyt on vaikeampi taas tehdä kaikkia asioita täällä. Kenen Simmons is my dad? Is my dad? Ai niin, toikin oli muuten yksi puheenaihe, mitä en jaksanut tehdä yhden pikkuisen puheenaiheen takia erillistä videoa. Elikkä mä en osaa lausua, mutta minä osaan kirjoittaa. Mä osaan kirjoittaa ihan jokaisen, aina joku aika vaikeakin englanninkielinen sana. En osaa lausua, mutta sit mä osaan kirjoittaa se. Sit jos mä en ole ihan varma, meniköhän se oikein, mä katon sitä sanaa. Ei se noin oo. Sitten mä korjaan. Mä näen sen silmillä, onko se oikein vai väärin kirjoitettu. Tuli vaan mieleen, kun katsoin erään lempääläläisen ihmisen videoon, niin siinä oli sitten taas, että ei osaa kirjoittaa. Mä osaan sitten taas kirjoittaa. Se on aika ihmeellinen. Se on aika harvinais. Yleensä jopa semmonen, ketä osaa puhua englantia ja lausua englantia, niin ei osaa kirjoittaa. Tiedän, no se on ihan yleistä, ettei osaa kirjoittaa. Katsotaan. Noissa on paska kuvalla. Otetaan tuolta vaikkapa. Pitääks äänet laittaa pois, ettei tuu sanomista. Otetaan tosta ensimmäinen tommonen niinku kunnollinen, missä se puhuu kameralle. HD-laadulla on, mutta pystyykö tästä jotenkin? Joo, ei, on tää. Ei tää, tai siis on toi suht koht paska kuvanlaatu, ettei tarvi hirttää itteensä. Mutta yritetään tehdä joku päätelmä, että on, mikä valaistus siellä on. No ei sitä pysty. Mistä se voi tietää? Mutta aika tommonen niinku, naama on ylivalottunut ja sitten huone on, eli sen niminen video ku Haudi Soikulta. Siellä on takana on huone, mikä on ihan niinku ei ole valoja päällä sitten. Eli joku valo siltä tulee naamaan, mutta varmaan joku halpa paskavalo, minkä se, mutta aikaisin kuitenkin valo ollut jo. Mutta ei varmasti ole semmoinen iso, kallis valo. Katsotaan sitten vielä 2012 julkaistu video. Vaikka tuossa 5 vuotta sitten.
mennään sitten vähän eteen, otetaan vaikkapa, mennään sama Soikun kanavalta katsomaan joku vähän uudempi. Tässä menisi liian, ei tässä ehdi nyt, tässä menee niin kauan. Otetaan vaikka... Yritetään katsoa, missä se kohta on. Onko se saanut jossain kohtaa valaistuksen? 100 000. Mutta ne katsojat on voinut tulla myöhemmin noihin. Tossa olisi aika hyvä kuvanlaatu jo. Ei kun eipä se olekaan. Ja tuolla on valo takana paisi. Miten se on oppinut? Miten se kehittyy kuva? Niin kuin... Kyllähän se nyt syö saatana miestä, jos pikku tyttö osaa kuvaa paremmin kuin tämmönen vanha partaukko saatana, mikä niin kuin luulisi, että kyllähän tommonen kamera, niin kuin kuvauskin juttu, niin kyllähän vanhat ukot niistä yleensä tietää, ketkä on kuvannut vuosikausia, että jotenkin ei uskoisi, että joku pikku tyttö osaa tehdä ihan saatana hyvää kuvanlaatua. Mutta nykyään, kun se kamera on niin yllä, niin kuin nykyään se jotenkin... Vai onko siellä sitten, kun on se suosio alkanut tulee näihin hittikanaviin, niin sitten siellä on joku neuvonut ihan, että miten valoista. Tuo valokin on, jumalauta, se on yllättävän vaikeeta tuon valon kanssa. Kyllä välillä saa repii hiuksia noitte tuon valaistuksen kanssa. Puhumattakaan, että käysi käsivarrella, ota GoPron käteen ja... Niin se on kyllä niin... Vitsi, se on paskaa. Mä en niinku... No siitä puhuttiin jo, ei nyt enempää puhuta siitä, se on... Mulla tulee huono olo, kun mä katson semmoista pikselimössöpaskaa. Kun siis... Nyt katsotaan semmoista videoa kuin Soikulta. Kaunis nainen. Joo, ei tossakaan varmaan ole vielä. En tiedä. Siinä menee nyt liian kauan, jos sitä aletaan. Liian kauan, jos sitä nyt aletaan katsomaan jo, niin kuin ihan älyttömästi videoita, että missä vaiheessa on tullut parempi valaistus. Mutta jossain vaiheessa se on tullut. Sitten kun katsoi jotain ulkomaalaisia, alkoi vähän ulkomaalaisikin katsoi, niin Jessus, ne on hyvällä kuvalla. Just se tasainen palo. Alkaa niin paljon kuumottaa, tai niinku, mun on pakko saada kans semmonen valo. Mut se on totta, siellä tuli kommentti, että mä liikaa stressaan tota kuvalla. Se on kyllä totta, että pitäis saada semmonen mielenrauha. Eli pitäis saada se niinku jotenkin... Se setup, niinku se jotenkin... Eka jauhaa siitä jonkun aikaa ja oppia se kunnolla. Ja sitten kun se on, kaikki on kohillaan aina. Niin sit siitä ei tarvitse enää puhua. Mut nyt se vähän närästää, kun sitä ei oikein handlaa kunnolla, silleen ihan... En mä halua tästä puhua oikeastaan, mutta pakko puhua, kun... Elikkä niin, tossa nyt jäi yksi juttu kesken, elikkä... Elikkä, mitä mä olin sanomassa? Kun videoita, jos tekee paljon videoita paskalla kuvanlaadulla, niin sit ei. Mä en jotenkin siitäkään ole. Se pitää olla hyvä kuvanlaatu.
ei saa tulla semmoinen, että kuvaa liikaa paskalla kuvanlaadulla. Sitten saattaa alkaa jengi kyllästyä. Tällä hyvällä kuvalla. Sitten jos kuvataan paskalla kuvanlaadulla, niin sitten lyhyitä. Niin, lyhyitä klippejä. Ja semmosia, niinku... Niissä pitää olla joku muu, niinku jotenkin... Kun se äänenlaatukin on paska, niin sitten siinä pitää olla jotain semmoista... Se huoneen esittely, sehän on totta kai just omiaan tommoselle GoProlle. Sitten... Niin, eli sitä pitää nyt miettiä, että mihin se soveltuu parhaiten, se GoPro. Ja... Mutta... Se on nyt alkanut, se on hyvä, että se alkoi, että... Se on just maanantai, jes, se on niin kuin siitä, että se alkoi maanantaina ja syksy alkoi, niin oikeastaan... Olisi ollut vielä ensimmäinen syyskuuta, niin sitten se olisi ollut jo... Mutta niin kuin syksy alkoi siitä ja... Ai, kyllä päivämäärä autisti on nyt aika... Kovin niin kuin tulilla. Mutta joo, kyllä tässä nyt varmaan tuli. Tää on nyt, älkää nyt liikaa siitä vielä lannistuko, että ei kai sen mene, että kun siinä tuli, että joo, hyvä idea tommonen My Day. Ja et nytkö se jo loppuu, ei loppu, kyllä se jatkuu, mutta hiotaan sitä nyt vähän, tai minä hion ja niin sit se kun se on eri kanavalla, se ei tullut yllätyksenä tietenkään, että kun eri kanavalle, niin sit joutuu venkslaan niiden kanavien välillä. Se on yksi. Ja uploadaaminen. Nyt kun halusin laittaa sen, nyt se on hyvissä ajoin tänään laitettu. Paitsi tää video, eli 5.9. video on niin kuin uploadattu jo alkuillasta. Mutta sitten jos olisi halunnut lisätä sinne vielä jotain, niin sitten se ei ehtinyt mukaan. Eli siinä tulee tommosia pieniä ongelmia. Mutta ne on pieniä, niin, ne on pieniä ongelmia. Mutta semmosia isoja, onneksi ei ole isompia ongelmia. Onneksi on vaan pieniä ongelmia, jes. Okei, nyt on ihan tarpeeksi jauhettu.